Siinä olisi seuraava potilas. Yamaha vuosimallia 95. 62F-80 lukee tyyppikilvessä. Elikkä ihan normi 2-tahti kaasari jammu, 3-pyttyinen autolube. Siinä on käyntivika. Kuulemma ei pelaa. Niin pistetään se käymään ja kuunnellaan porukalla. En ole vielä kattanut. Lähteekö se edes käymään? Kai se käymään lähtee, niin katsotaan mitä se tekee. Kuunnellaan ja ihmetellään. No jaha. Sehän naksuttaa. Ei ihan käy kaikilla. Juu ei. Ei ihan pelaile. Täällä on samalla lailla tässä koneessa niin nämä vivuston säädöt alapää, yläpää ja tuo on boksilla nuoli, missä pitää olla toi sytkä tyhjäkäynnillä. Se ei oo ihan just, mutta ei oo kaukana. Käy vähän kummallisesti, niin kuin varmaan kuuluu. Ja nyt vasta rupes vesikin kiertää. Ihmeellistä nakutusta pitää. Katsotaan kun on märät kädet, tuleeko kynsillä oikein kunnolla. Tulee. Ai saatana. Ai. Ilkeä tunne. Kuulostaa oudolta. Ei ole hyvä ääni, ei. Taas tosta toi liina pois tieltä, niin päästään tuohon käsikaasulle vähän. Saa tavaraa ainakin niin perkeleen. Lähdetään siitä nyt sitten. Pyöritellään vähän seoksia nyt ensin. Outoa vähän ääntä pitää kyllä. Katsotaan noi kaasarin synkat. Älkää nyt viittikö soitella. Taas kiusakko mun. Ja rempimäissä liikuu on kädet ihan märät, kun välillä sataa ja välillä paistaa. Ja no ei paista, mutta välillä sataa kyllä. Elikkä jammussa muistakaa, kun synkkaatte kaasareita, niin ne synkan ruuvit aukee. Ei näy nyt siellä. Aukee väärään suuntaan. Ne auki löysälle, no ylempi ainakin liikahti. Ja niin kiinni päin sitten niinku väärään suuntaan. Noin.
varmaan sinne kameraankin toi ääni. Kuuluu täältä jostain. Ihan niinku joku mekaaninen nakutus. Kuulostaa nyt hiukan oudolta. Tänään on ihan tässä pari näitä pytyssä ollutkin jo. Voisi tietysti katsoa, onko se lämmin joka pytty. No, alimmainen on kaikista kylmin, näin kädellä kun koittaa. No, aika uusi tulppani. Ja kun tyhjäkäynnilästä ei oikein näe. No, se on kaikista paskasin nyt heti veikkaan. No, en tiedä. Mutta kaikista viilein on toi alimmainen. Noin. Tulpit on siinä. Haetaan paukkumittari. Mittaillaan vähän tulpahattuja, niin kuin näkyy, niin siellä on vähän vaihtunut. Mittasin jo puristukset karvan päälle 8 joka reijässä. Mutta siitä huolimatta kummallista ääntä pitää, mutta se voi olla, että jos ei se ole tykännyt, kun se on käynyt vähän vajailla. Niin. Näissähän on jammu käyttää näitä esivastuksella olevia hattuja. 4916. Se näyttäisi, kuulostaisi järkevältä. 1658, no se ei kuulosta järkevältä. Siinä on nyt tuolta varahattuja pistetty. Nämä 2 alinta. Kun sehän on sitten semmonen tämmönen, kun siellä on se vastus on kova ja sitten kun antaa sille runtua, niin se yhtäkkiä herääkin se pytty, niin se on yleensä tämä tulpan hattu silloin, mikä on rikki. Se sitten herää, kun siinä annetaan vähän lisää forssia, niin sitten se 5.1, se on siellä mitoillaan se. Pistetään se vaan siihen, mä mittaan nyt ton vielä tosta, niin on nää samoja, on vaikka ne onkin eri värisiä. Toi onkin uusi toi yksi, kun tähän on 1,5 vaihdettu. Vähän pitkä piuha, sen voisi lyhentää, mutta se ei nyt ole olennaista tässä. No, osus nyt sinne kunnolla. Nämä välillä ärsyttää, kun se... Noin ja... No, eikö se nyt osu? Äläkää nyt mulle alkako. 4.2, 4.1. Ne on, yksi on paskana ainakin selkeästi se tulpahattu. Ja niin, että koita ilman. En nyt laita ilman, ei oo edes semmosia. Parempi ilman kuin hilman. Oliko semmonen sanonta joskus? Hilman autosta oli. Parempi ilman kuin hilman. Tai jotain, joo. Katsotaan saadaanko se nyt johonkin säätöihin. Ja sehän voi olla, että siellä on tulpakki jo ottanut itteensä. Voi olla, että tarvii tulpakki nyt sitten vaihtaa. Mä en tiedä, on mulla kymppejä sinne, mutta pistetään tavallisella, katsotaan, käytetään sitä nyt. Joo. Pistetään sitä käymään.
Nythän se rupeisi se käyntipuoli kuulostaa ihan normaalilta. Suurin piirtein. Kärryää sen takia, kun siellä ei ole palannut kaikki polttoaine kunnolla ja sitä öljyä on siellä niin tuhottomasti. Tää rupes käymään. Kyllä. Siellä on suhtimet auki nyt, kierros jo vartti ja kytkä näyttäisi olevan kohdallaan, ainakin tuolla merkissään se on nyt ihan, siinä on pieni tommonen ei ole niin paljon kuitenkaan, että vartti auki kaikkia ja katsellaan. Semmonen koneen säätövideo. Nää on vähän tämmösiä tylsiä, mutta näytetään nyt. Ehkä pitäytyisin pikkusen takaisinpäin. Se nakuttaa toi, en tiedä onko ominainen tälle koneelle nyt tommonen nakutus, en muista, että niissä tommoista ihan noin kovaa on nakutusta, mutta voihan se olla ja se voi siitä hiljentyvästi, ei tiedä. Nyt toi tuntuisi toimivan. On vähän outo toi ryyppy tässä taas tässäkin vehkeessä. Hitto kun se on tuo takana, sinne ei pääse käsiksi. Näissä on semmonen automaattiryyppy näissä uudemmissa ja mä en tykkää siitä yhtään. Se on ihan tyhmä vehje. Kaasarit ei pahemmin roiski. Se on semmonen merkki yleensä, että jos potkii takaisinpäin kauheasti kaasareissa, ne kattuu.
Siellä on läpissä vähän vikaa. Sekin vaikuttaa käyntiin heti. Kai mä menen sen kanssa käymään tuossa rannassa. Niin. Ja sit semmonen vinkki teille, jotka näitten kanssa roplaatte, että jos siellä on kaasarissa esimerkiksi neula kulunut, että se tulvii, ettekä ole ihan varmoja asiasta, niin näin tyhjäkäynnillä niin nostaa sitä konetta niin, että se tulviva polttoaine tuleekin pihalle sieltä, se ei ime sitä kaikkea ennen sisänsä. Vaikuttaako se koneen käyntiin se moottorin asento, kun sitä nostaa? Jos on bensan pinta liian korkea tai se neula ei pidä, että se räkii sinne koko aika liikaa bensaa, niin sen voi testata sillä kun nostaa. Nää on just niitä, että kannattaa aina katsoa nämä jutut kokonaan eikä painaa sitä pomppia. Mä aina kerron täällä välissä kaikkia juttuja. Tulee aina mieleen jotain, niin aina kerron. En mä kaikkea paljasta kerralla. Elikkä näin kun nostaa konetta, niin vaikuttaako käyntiin? Ei vaikuta. Joo. Se on auton perässäkin siinä valmiiksi, niin mä taidan käydä sen kanssa vielä tuossa rantsussa. Niin sieltä mä en taida nyt kuvailla mitään. Mutta taikka katsotaan nyt. Mitenkä tehdään, mutta se taisi olla nyt yksi kappale noita hattuja, mitkä oli hattujen sota. No siellä kaikkia otetaan se nyt siitä heti syrjään sitten, ettei se pyöri tossa 17.05, ei kun nousee vaan jäähtyessään, vastus kasvaa. Neljä, joo, se on kunnossa. Toi yksi oli paskana. Se oli vissiin tuossa alemmassa, mistä mä sanoinkin, että kun tuntuu vähän viileältä se käteen se tulppa, niin se oli nyt se, minkä sieltä oli Gabut. Niin vaihdamme ton oranssin tilalle tämmösen muusta. Semmonen. Elikkä 50 tämmöisessä 95, niin 1 vartti oli tässä koneessa, suuttimet auki ja sytkä tuolta ja tossa on noin. Ja tää on yksinkertainen, tässä ei ole, tää on aika helppo tämä. Semmosilla säädöillä. Ja sytkä ennakkoa en muista edes, mutta sitä nyt ei tarvitse katsoa, kun se menee tuolla boksilla, niin sitä on turha tiirailla. Ja onko, tämä on yhdellä krikkerillä tämä kone tuossa. Ja toi määrää sen kipunan kohdan. Semmonen.